Mene vaan. Ihana tyttö. Varjo. Säde, mene vaan. Mene vaan äkkiä. No ottapas te tylsiä. Leikkikää nyt vähän. Tuliko väsy? Tuliko väsy niin nopsa? Tuliko väsy nopsaa? Nopsa väsy. Säde näpsäkkä. Säde, tule! Tänne näin! Tule tänne! Ihana tyttö! Tule vaan! Tule! Ihana tyttö! Tuliko noin nopsaa väsyy? Tuliko? No tuli!